Joutsijärven virkistysalue on ja rentoutumisalue, joka tarjoaa pysähtyille vetovoimaisen ja viihtyisen pysähdyspaikan. Joutsijärven kyläyhdistys ry rakensi sen lähes talkootyönä Hunajalamme pysähdyspaikalle Joutsijärven kalakontiksi nimetyn alueen. Alueelta löytyy kota ruokailua varten, lasten leikkialue sekä wc- ja kalastuspuitteet. Hunajalampi jää Sallan ja Kuusamonteiden risteyksen keskellä kylää. Lammen ympäri kulkee pitkospuut, jotka muodostavat noin kilometrin mittaisen mielenkiintoisen kävelyreitin. Reitti palvelee niin kalastajia kuin satunnaisia pysähtyjiä, jotka haluavat jalotella ja tutustua Jotserven kylään, sen kulttuuriin, palveluihin ja sen mielenkiintoisen historian lukemalla pitkospuiden varrelle sijoitettuja tietoiskuja. Kalastusmahdollisuuksien parantamiseksi Lammelle rakennettiin myös kolme laituria. Lammesta voi virvelöidä kirjolohta ja kalastuslupia voi ostaa kyläkaupalta. Matkaa voi halutessaan jatkaa reippailemalla komentopunkkerilta läpi kylän kulkevaa kujatietä muiden punkkereiden kautta rautatieasemalla sijaitsevalle kylätalolle ja sieltä kyläkaupalle jatkaen matkaa takaisin punkkereille.